Juha Tarkkanen ja vasen pakki. Kiekollinen peli. No lätkä antaa kyllä aika paljon, mut ainakin B-junnoissa on mestaruus plussissa. Mä oon puhelias, utelias ja sit mulla on halu oppia uusia asioita. Sitä, että me pystytään että saadaan joukkueet tosi yhtenäiseksi ja sitä kautta pystytään pelaa joka ilta voitosta ja nauttia tästä hommasta yhdessä. No, täällä oli lähtökohtaisesti jo paljon tuttuja ja sit kuuli paljon hyvää tästä jutusta, niin oli niinku kaikki oma kiinnostus ja seuran kiinnostus kohtas, niin tää oli ihan hyvä juttu. Homma koira. Tai omistaa koira. Pelaajana mä koen, että mä haluaisin kehittyä luistelussa ja kamppailuvoimassa. No, Kivilahan ja Janella on todella väsyneet jutut, mutta sen takia ne tekee niistä hyviä. Mä tykkään pelata golfia, mutta aika lailla se menee arjen pyörittämisessä. No, mä haluaisin Tikkisen Niklaksen semmoisen rentouden ja se, että se pystyy chillaa paikassa kuin paikassa, että se ei paljon murehdi. No, sen, että se on tää uusi juttu ja varmasti paljon herättää mielipiteitä niin hyvässä kuin pahassa, mutta kannattaa tulla hallille avoimin mielin, niin me yritetään tarjota teille hyvät mahdollisuudet siitä, että nauttisitte jääkiekosta espoolaisittain.